Älkää laittako enää uutta suuhun, niin sit lauletaan välissä. Paljon onnea vaan, paljon onnea vaan, paljon onnea Ilmari, paljon onnea vaan. No niin. Meillä vähän lähemmäs kuulee. Ui, olipa komea puhe. Hyvä. Semmoista keksikuorta, taikinakuorta, ja sitten siellä on sisällä mustikkaa. Ja sitä voi syödä jäätelön kanssa. Jos ei ole pelkkää, niin sitten voi ottaa myös pelkkää jäätelöä. Voi itse valita täällä vaniljajäätelöä, mansikkajäätelöä ja sitten on tuommoista mangomelonijäätelöä. Mansikkajäätelöä! Mangomelonia vanilja! Annetaan sitä Ilmarille nyt ensin, kun se on meidän päivän sankari. Mangumeloja ja... Ei, missä tuolla on muita? Sitä vaan teistä. Yllättäisikö sä vaan ne vai? Laittaa ainakin sinne, jos joku haluaa ottaa. Kun nuo kaikki on niin valmiiksi. Niin mitäs? Ja sit tarvittais siellä varmaan yksi kippokku. Tuommoinen pino joku. Pyrkikö mä sun edes? Ei haittaa, ei tässä tarvitse. No niin, nähdään. Pietari, otatko sinä mustikkakukkoa? Mustikkakukkoa. Etkö sinä? Okay. Ottaako Matias? Meniinkö, onko marjoja vai pelkkää keksiä ennemmin? Laita tota vähän molempia. Hei. Mä haluaisin. Saisinko mä tota mansikkamurua? Joo. Mangomelonia. Ottaako Linnea tai Iina mastikkakukkaa? Sinä! Okei. No sit mä luulen, että mä siirränkin toi mustikkakukkaa tuonne keskiön puolelle, kun se on kuuma. No sä et halunnut tätä vai halusitko? Et halunnut, no niin. Mä haluan ottaa mansikkaa ja vaniljaa jäskiä. No niin. Mä otan tän pois tieltä tästä. Pansikka ja haniljaätskiä. Mä otin Haluatko sä sitä mustikkapiirakkaa? Lähetä se mun äidille. En mä haluu lähettää. Mä haluan nainen.